Lämpimästi tervetuloa Rooman taidemuseoon ja tällaiseen meidän konserttisarjaan. Ja minä olen museointendentti Heta Kaisto ja esittelen nyt tässä meidän juuri avautunutta Kosti Koskinen kadunmiehen päiväkirjanäyttelyä toisen kuraattorin Henna Paunun kanssa. Ja nyt olemme tällaisessa aika veikeässä ja hauskassa huoneessa. Missäs me olemme? Me ollaan kollaasihuoneessa, eli tässä on Kosti Koskisen kollaasitekniikalla tehtyjä teoksia. Hän uudistui aika mielettömän hienolla tavalla 60-luvun loppupuolella ja alkoi tehdä tämmöisiä lehtileikkeitä ja maalausta niin kuin yhdistämällä tämmöisiä niin kuin aika surrealistisia kollaaseja. Kosti Koskinen oli myös kirjailija ja se on tärkeä teema tässä näyttelyssä ja ollaan haluttu nostaa esiin Koskisen kaunokirjallisia tekstejä. Ja hän julkaisi yhden teoksen elämänsä aikana vuonna 1930, tämmöinen kauhukertomus novellikokoelma kuin Ihmeellinen kuheruskuukausi. Ja siinä jotenkin on semmoinen niin kuin surrealistinen, todella omalaatuinen maailma ja hyvin semmoisia niin kuin häiritseviäkin asioita. Ja tuntuu, että ehkä näissä 60-luvun sitten kollaasitekniikoissa päästään taas lähemmäs sitä maailmaa, niitä alkuaikojen kauhunovellin maailmoja myöskin. Niin, ja ne oli myöskin hyvin ajankohtaisia, koska niissä niin kuin näiden lehtileikkeiden kautta saattoi olla niin kuin tämmöistä niin kuin ikään kuin ajankohtaiseen niin kuin maailmantilanteeseen liittyvää niin kuin tematiikkaa, vaikkapa niin kuin avaruuden valloitukseen liittyen. Ja tavallaan niin kuin mä itse koen, että nämä on hyvin semmoisia niin kuin raikkaita ihan niin kuin tämän päivän katsojalle. Myös aika jännittäviä. Ja Silai oli myöskin hieno niin kuin, kun me etsittiin tähän ja mietittiin näitä niin kuin tavallaan niin kuin tämän hetken taiteilijoita, jotka asettuu vuoropuheluun niin kuin Koskisen tuotannon kanssa, niin molemmat niin kuin, oltiin aika innossamme Ilona Niemestä, joka käyttää myöskin paljon tätä kollaasitekniikkaa. Ja se on myös jotenkin kaunistakin ajatella, että maailmassa on näitä tämmöisiä sielun sukulaisia, jotka ovat tavallaan ehkä autuaan tietämättömiäkin toisistaan, koska Ilona Niemen teokset ja Kosti Koskisen teokset sulautuu tänne aika niin kuin, ihan täysin erilaisista niin kuin ajoista ja maailmankuvista niin kuin yhteen kuitenkin aika jännittävällä tavalla. Ja tuntuu, se on omalla tavalla aika ilahduttavaa. Joo, ja tässä niin kuin tavallaan vähän niin kuin tämän huoneen niin kuin surrealistiseen installaatioon kuuluu myöskin niin kuin noita kaikuja niin kuin tuosta edellisestä huoneesta, jossa on sitten tämä niin kuin neljäs näistä nuorista taiteilijoista, toi Taavi Heikkilä, joka niin kuin käytti runoteoksessaan Kosti Koskisen niin kuin kirjallista materiaalia lähtökohtana ja loi siitä sitten tavallaan tämmöisen ihan oman ääniteoksen. Ja Taavi lukee itse ääneen tämän runoteoksen, jonka hän kirjoitti tähän näyttelyyn Kuviot vasten taustaa. Hän on nostanut esiin tosi semmoisia niin kuin ajatuksia Koskisen maailmasta, joihin liittyy myös niin kuin pasifistiset teemat ja tämmöiset sodanvastaiset teemat. Ja se on myös sellainen jotenkin tuntuu, että semmoinen niin kuin aikoja yhdistävä asia tietynlaisille sieluille. Joo, ja tässä huoneessa on myöskin vielä, tässä kollaasihuoneessa ja niin kuin, tavallaan noissa meidän arkistolaatikoissa niin kuin sitä materiaalia, mitä Kosti Koskinen keräsi aikakauslehdistä ja kaikista mahdollisista niin kuin sanomalehdistä, mitä hän sitten käytti näissä teoksissaan. Mutta, ja siellä on aika paljon niin kuin, esimerkiksi niin kuin eläimiin liittyviä
kuvia, että mun mielestä niin kuin jo se, että Kosti Koskinen tunsi tämmöistä niin kuin myötätuntoa, hyvin suurta myötätuntoa niin kuin eläimiä kohtaan ja myöskin niin kuin puhuu tuossa niin kuin kadunmiehen päiväkirjassa, joka on tämä hänen niin kuin julkaistavaksi tarkoitettu teoksensa, niin hän puhuu siinä paljon myöskin niin kuin eläinten oikeuksista, tai se on yksi teema siinä. Kyllä. Ja tämmöisiä tosi niin kuin tämän päivän aiheita. Kyllä. Ja sitten myös tuota, tähän huoneeseen näitä kerättyjä tuota, Koskisen arkistoista löytyi siis tosiaan valtava määrä näitä ja hänen niin kuin valmiiksi leikkelemiään lehtileikkeitä ja kuvia, joista sitten on koostettu vähän erilaisia laatikoita tänne, niin tuota, siellä oli myös näitä rikostapauksia. Sitten semmoinen niin kuin yksi semmoinen setti, ja hän oli vähän niin kuin silleen tämmöiseen niin kuin jännitys, hän harrasti jännityskirjallisuutta, se on tullut esiin monissa paikoissa, ja, tuota, ja ne teemat sitten niin kuin kiehtoi häntä ihan niin kuin loppuun saakka, ja ehkä semmoinen niin kuin tietty viihteen teemat myöskin niin kuin jotenkin on sitten semmoinen jännä tähänkin aikaan, ja sitten ehkä siihen 60-lukuunkin pop-taiteeseen ja semmoiseen liittyviä piirteitä, jotka on aika yllättävän niin kuin uusia ja tuoreita ollut Kosti Koskisen työskentelyssä, mikä on hyvin niin kuin kiinnostavaa. Joo, ja ehkä jos ajattelee niin kuin tuota, niin kuin tavallaan kiinnostusta tuommoiseen niin kuin jännityskirjallisuuteen, poliisisarjoihin, niin ne on myöskin hyvin tämmöistä kuin yhteiskunnallista, koska niissä ne heijastelee niitä niin kuin tavallaan niitä ongelmia, mitä niin kuin eri aikakausina on ollut. Kiitos Henna ja kiitoksia katsojat. Me lämpimästi tervetuloa näyttelyyn ja päästetään nytten tulille sitten päivän esiintyjä tähän kollaasihuoneeseen. Nauttikaa konsertista. Minä istuin kiitotien päähän, jäin imettä katselemaan. Kone kaunis kuin lentäjän luusta tehty, yllytti moottoreitaan. Minä jaelin villiä voimaa, minä nöyristä lapsista nöyrin. Ja kun moottorit ampuivat sankarin matkaan, jäi seuraavaa odottamaan. Minä olin lentäjän poika, lähes sankari siisitsekin. Vielä lentäisin korkeammalle kuin muut, vielä isänikin paremmin. Minä nukahdin hallien varjoon. Unen kerosiinin katkui sen näin. Minä näin lentäjän huimapäisen ja varmaan syöksyvän ylöspäin. Ylöspäin läpi pilvien peiton, kohti ilmailun historiaa. Jetin siivillä kuohui auringon kulta, kun se irtosi otteesta maan. Minä olin lentäjän poika, lähes sankari siisitsekin. Vielä lentäisin korkeammalle kuin muut, vielä isänikin paremmin. Vielä isänikin paremmin.
lentokenttien aavoilla tuulee, niin kuin ulapalla autiomaan. Ja kiitotien päässä on taivaassa reikä, ovi miltein mahdottomaan. Minä olin lentäjän poika, lähes sankari siis itsekin. Vielä lentäisin korkeammalle kuin muut, vielä isänikin paremmin. Minä olin lentäjän poika, lähes sankari siis itsekin. Vielä lentäisin korkeammalle kuin muut, vielä isänikin paremmin. Vielä isänikin paremmin. Laulu se on ollut minun iltojeni ilo, ilo ihana kuin unen näkyyni. Laulu se on ollut minun iltojeni ilo, ilo ihana kuin unen näkyyni. Laulu se on ollut päivieni ratto, ja laulu se on ollut minun työni. Laulu se on ollut päivieni ratto, ja laulu se on ollut. Laulain mun elämäni nuortena notku kuin kesä heinä vaini oilla. Laulain mun elämäni nuortena notku kuin kesä heinä vaini. Sillä on rinnoilla riemun viitta ja hauskan huntu hartioilla. Sillä on rinnoilla riemun viitta ja hauskan huntu hartioilla. Ottakaamme ilo irti elämästä ja täyttäkäämme ikävyyden lovi. Ottakaamme ilo irti elämästä ja täyttäkäämme ikävyyden lovi. Myöhäistä on silloin, kun tuonen tuvil tullaan, ja hiljainen on mullan musta povi. Myöhäistä on silloin, kun tuonen tuvil tullaan, ja hiljainen on mullan musta povi. Oh.